Moikka! Olen Rosa Kansala, kuvataiteilija Joensuusta. Löydät minut Instasta, Facebookista ja YouTubesta nimellä Ropakka ja nettisivut osoitteesta rosakansala.fi. Sain Artelieltä testin Gamblinin 1980 öljyvärisarjan. Se on laadukas harrastelijaväri, jonka valmistukseen käytetään samoja pigmenttejä kuin ammattilaisväreissäkin. Tein sille tämmöisen pienen testimaalauksen. Näillä pääset helposti alkuun, vaikka et olisi koskaan öljyväreillä maalannut. Ja tämä laatikko onkin maalauspohja, valmiiksi gessolla pohjustettu. Näiden värien valon kestävyys on erinomainen, kaikissa muissa väreissä paitsi tässä Alizarin karmosiinipunaisessa. Tämä on kyllä tosi tärkeä väri, joten suosittelen hankkimaan erikseen, jos haluaa, että maalaus säilyy haalistumattomana. Mukana tulee myös geelimäinen maalausneste, jonka ansiosta voit halutessasi maalata vaikka kokonaan ilman liuottimia. Lisäksi sain muutaman kangaspohjan ja lisää pensseleitä kokoelmiini. Niitä kannattaa olla paljon, ettei tarvitse olla pesemässä ihan joka välissä. Perinteisen pellavaöljyn ja ranskalaisen tärpätin sijaan kokeilen Gamblinin valmistamaa alkyydipohjaista maalausnestettä Galkydia ja liuottimena Gamsolia. Se on hajuton, hitaammin haihtuva ja turvallisempi vaihtoehto kuin tavalliset tärpätit. Kannattaa silti maalata aina ikkuna auki. Kopistelen vähän varovasti kangasta kireämmälle vasaralla ja sitten rupean maalaamaan. Aloitetaan ensin pohjavärillä, jonka päälle maalaan yksityiskohdat myöhemmin. Galkydi ohentaa ja jatkaa värejä ja antaa kiiltoa, ja sitä voi halutessaan vielä ohentaa pienillä määrillä gamsolia. Ekoissa kerroksissa voi käyttää enemmän gamsolia ja myöhemmissä vähemmän, että toteutuu öljyvärimaalauksessa tärkeä rasvaista laihalle -periaate. Muuten alemmat kerrokset kuivuu nopeammin kuin päällimmäiset ja se aiheuttaa myöhemmin halkeilua. Maalattuani ensimmäisen kerroksen saa pohja jäädä kuivumaan seuraavaan päivään. Maalaussession päätteeksi puhdistan pensselit ensin pyyhkimällä enimmät maalit paperiin, tarvittaessa huuhtaisen hajuttomalla tärpätillä ja lopuksi vielä ruokaöljyllä, josta taas enimmät pyyhitään paperiin. Kiitos kun katsoit videon. Nähdään ensi kerralla.